Haluaisitko sinä tulla työskentelemään keskelle Lappia luonnonläheiseen asuinympäristöön joki- ja tunturimaiseminen? Kuulostaako hyvältä? Vilkaisemmilta näyttää kotikuntamme Sodankylä. Tässä on Hannuksen kartano, yksi niistä paikoista, joihin haemme nyt innokkaita hoitoalan työntekijöitä. Katsotaanpa, mihin muualle voisit meillä työllistyä. No huomenta. Huomenta. Mistä olette menossa? Mä oon lähdössä kotikäntille Sattaseen. Me lähdemme tuohon rantamaan aamuhommiin. Kiva. Nähdään myöhemmin. Okei. Okay. No niin. Heippa. Hyvää päivää jatkoa. Melkein 90% sodankyläläisistä yli 75-vuotiaista asuu kotonaan. Kotihoidon työntekijät turvaavat näiden ikäihmisten arjen sujumisen pinta-alaltaan Suomen toiseksi suurimmassa kunnassa. Sodankylän kunnan pohjoispäästä eteläpäähän on matkaa yli 170 kilometriä. Kitisen rannan varrelta löytyy yksi ikäihmisille tarkoitetuista palvelutaloista. Näissä valoisissa ja kodikkaissa asunnoissa ikäihmiset voivat asua itsenäisesti ja turvallisesti, käyttäen juuri sen verran kotihoidon palveluita kuin kokevat tarvitsevansa. Kotihoidossa käytämme viimeisintä hoitotyön teknologiaa, jotta hoitajalle jäisi välittömän hoitotyöhön mahdollisimman paljon aikaa. Sodankylässä on 2 pääasiassa muistisairaalle tarkoitettua yksikköä. Tervetuloa vilkaisemaan, miltä näyttää Nutukkassa ja Helmikodissa. Tehostetun palveluasumisen yksiköissä ikäihmisille turvataan elämänmyönteinen ja yhteisöllinen arki ammattitaitoisen henkilöstön ympäröimänä. Kaikki yksiköt tekevät aktiivista yhteistyötä paikallisten järjestöjen ja vapaaehtoistoimijoiden kanssa. Sitä kautta tämä ridukoirakin on eksynyt vieraisille Nutukkaaseen. Se on ihmisen paras ystävä. Mm. Hannuksen kartanossa tarjotaan hoitoa ja valvontaa vaativille asiakkaille. Hoitotyön peruskohtana on luoda edellytykset hyvään ja turvalliseen vanhuuteen ja tukea ikäihmisten oma-aloitteisuutta ja osallisuutta. Onko varahenkilöä käytettävissä? Hannuksen kartanosta käsin pyöritetään myös vanhustyön varahenkilöjärjestelmää, jonka toimivuuteen ja resursseihin on Sodankylässä panostettu viime vuosina huomattavasti. Varahenkilöjärjestelmän avulla sijaiset saadaan hankittua nopeasti ja helposti, jolloin voidaan varmistaa henkilökunnan riittävyys kaikissa yksiköissä. Hannuksen kartano toimii myös ikäihmisten kohtaamispaikkana, jossa järjestetään päivätoimintaa muistisairaille kotona asuville kuntalaisille. Hannuksessa järjestetään myös ympäri vuoden erilaisia avoimia tapahtumia ikäihmisille ja esimerkiksi keskiviikkoisin viihdymme porukalla karaoken parissa. Lisäksi kartanosta löytyy moderni kuntosali, jossa ikäihmiset voivat ylläpitää omaa toimintakykyään ohjatuilla vuoroilla. Ja tietysti haluamme myös tukea henkilökunnan fyysistä jaksamista tarjoamalla kuntosalin heillekin vapaaseen käyttöön. Tässä on Sodankylän terveyskeskus. Täältä löydät mielenkiintoisen ja monipuolisen työpaikan. Saman katon alta löytyvät tavallisimmat perusterveydenhuollon palvelut, joitakin erikoissairaanhoitoon kuuluvia tutkimuksia sekä perhepalvelukeskus. Terveyskeskuksen palveluneuvoja ohjaa potilaat oikeisiin toimipisteisiin, kuten kiireettömälle tai akuutille vastaanotolle tai esimerkiksi sairaanhoitajien tekemään hoidon tarpeen arviointiin. Vuodeosastolla hoidetaan vaativaa yleislääkäritasosta sairaanhoitoa sekä kuntoutusta tarvitsevia potilaita. Potilaat tulevat vuodeosastolle akuutilta vastaanotolta sekä erikoissairaanhoidon kaikilta erikoisaloilta. Olemme kehittämässä toimintaamme kohti kuntouttavaa osastoa. Vuodeosaston yhteydessä toimii myös kotisairaala. Neuvoloissa terveydenhoitajat työskentelevät äitiys-, ehkäisy- ja lastenneuvoloissa sekä koulu- ja opiskeluterveydenhuollossa. Uusi moderni Sodankylän hyvinvointikeskus avaa ovensa alkuvuodesta 2020. Hyvinvointikeskukseen sijoittuvat nykyisen terveyskeskuksen toimintojen lisäksi mielenterveyspalvelut, sosiaalitoimi, laboratorio Nordlab, suun terveydenhuolto ja työterveyshuolto Lappika.